Laitela. Ismo Laitela. Mä arvasin sä turpa kiinni nyt! Ihaha, ei voi. Hienolta näyttää. Pakkaa tavaras heti! Pakkaa tavaras heti! Ikään kuin perkele! Mun auto on kadonnut. Mullakin housut puolitankoon ja pipo silmille ja... Ihme kun eivät Lamborghinia ostaneet. Kas niin. Älä nyt jaksa viitsiä. Pysähdy pentele! Seppo Taalasmaa, Talotaikurit Oyn toimitusjohtaja. Hei, lata, nyt, noin! Ai. Ottaa niin päähän. Tää talo on mun koti ja sydän. Ja nyt täällä touhua tuppisuut tuntemattomat. Voi saakeli tätä elämää. No mä vedän sitä jätkältä niskanurku. Voi elämän kevät sun kanssa. No voisit sä pitää hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä? Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Haluan olla onnellinen perkele! Jumaliste! Paketti hiivaa. Jos miehelle annetaan kivääri, niin se ottaa mieluummin kivääri kuin joku perhana voileipä, jossa on salaattia. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Sokeria 6 kiloa. Siitä tekijälle paljon iloa. Viimeksi kun mä olin Paulon kanssa oopperassa, niin me... Perkele te! Ruotaketon alansa edelläkävijä, bla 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 bla. Ja kuten huomaatte, niin aika mukava ja luotettava yhteistyökumppani, joten eiköhän me panna projektit käyntiin ja vettä kansalle. Viimeksi kun mä olin Paulon kanssa oopperassa, niin meinasi tulla porttikielto. The show must go on. The show must go on. Outside the dawn is breaking on the stage. That whole... Terve, kiva nähdä pitkästä aikaa, tulkaa peremään. Pena hei, sä oot laihtunut, sä oot kutistunut lähes olemattomiin. Perhonnu! Perkele, teette sen työnne ja hommatte mun vaimon takaisin. Ei tarvii näyttää niin säikähtäneeltä. Kyllä mä voin neitille pienet rattisulkeiset tehdä, jos sikseen tulee. Ellinen perkele! No missä hemmetissä avaimet on? No ne on kaikki parhaat palat näkyy. Niksnaks, henki pois. Niksnaks, henki pois. Ootko sä nyt hyvä mies seonnut ihan lopullisesti? No en! Halvemmaksi tulisi heittää turpeet omaan kylpyammeeseen. Ei, enhän mä nyt oo. Senkin korvaa. No hyvä on. Haetaan ne laitteet tänne takaisin, pistetään paikoille ja unohdetaan koko juttu. Mun auto on BMW. Vitossarja. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Hei tyttö, mitä sä laitoit sinne takialle? Hei, nyt sä pysyt siinä. Huumeita. No niin. Kuka täällä oikein pelleilee? Pakkaa tavaras heti! En varma. Irti siitä. Rahantuloa ei voi estää! Kuka se puhukaan riskiotosta mitään? Terve ja heipä hei. Mä olen Niksi, Ismo, ja tänään mä näytän teille kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan reikä. Hei, nyt sä pysyt siinä. Huumeita. Meidän kellarissa. Sulla ei ole oikeutta estää mua tekemästä mun työtä. Seppo, ei voitais pikkuhiljaa sopia nämä meidän erimielisyydet. Mä voin pyytää sulta vaikka anteeksi, jos se siitä kiinni. Mansikat. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kerro totuus. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonnettu. Auttakaa! Seppo, ei kai vaan sun sydän. Seppo. Me lähdetään Taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Vähän lämpöön loikoilemaan. Pakkohan mun on jotain tehdä.
No niin mä teenkin. Mä kerron asiasta poliisille. No niin. Sinne meni Osteri Ossi, joka naisen lossi. Mitä? Anteeksi. Mitä helkkaria? Sinne meni. No, sanotaanko nyt näin, että vaikka nyt on muutama suonikohju tai muutama liikakilo, niin ei sen intohimon tarvitse mihinkään kadota. Niks-naks, henki pois. Niks-naks, henki pois. Naapuri, mä voin auttaa sua. Meikäläinen avaa tulen. Kas niin. Reitti selvä. Hemmetin. No toivottavasti meikäläinen ei ammu hengiltä ketään kärpästä. Mitä helvetti? Voi helvetti. Niks-naks, henki pois. Niks-naks, henki pois. Naapuri, mä voin auttaa sua, jos sä haluat. Oi perhonno! Mun auto on kadonnut. Ai. Minä jäkin sieluhoito vähän kesken, kun herra Uunimakkarat tuli valmiiksi. Sinä turpa kiinni nyt! Tästä irti tapansa! Ei lata nyt noin! Ai. No se on kuule Seppo sillä tavalla, että turha riskiotto, se on turhaa. Päivää. Hei, Ei sulla sattu ole se... on täällä... Ei. Se taitaa olla oikein peto välyjen välissä. Voi helvetti! Aika on rahaa, ja sen tulohan ei tunnetusti voi estää. Terve ja nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Laitela. Ismo Laitela. Hei? Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa. Terve. Ai, helveti.